No niin, Paanajärvellä eka päivä. Ja juman kautta me nähtiin karhu! Me nähtiin karhu! Se juoksi tästä tien yli. Paineli tänne metsään. Nyt on semmonen juttu, että mä lähdin seuraamaan noita jälkiä. Mä katsoin, että mihin se on mennyt tonne mettään. Mä olin tässä ylempänä. Sitten mä katsoin tonne tien moskaan. Ja katsoin, että siellä oli joku tumma hahmo. Ja sit mä tajusin, että ei juman kautta, se on muuten karhu. Karhu löntysti siellä ylöspäin. Sitten mä juoksin äkkiä tähän ylemmäs katsomaan sitä. Sitten koitin huutaa Tuomalle, että katsoa, että siellä on karhu. Ja sitten se vaan löntysti tonne mettään.